Morjesta taas. Olen tuossa YouTubesta kattonut, kun on tehnyt tuommoisesta noista tyhjistä sammuttimista ja vaikka minkä näköisistä pöntöistä, niin semmosia kynttilä laitetaan sinne sisälle, niin sitten vähän jotakin hiekkaa tai tuommoista siihen ympärille, niin tekee semmosia melko hyviä lämmittimiä. Mä satuin löytämään tämmösen vesipumpun vanhan säiliön, niin minä riipasen tuo auki ja katon, että mitä siellä on sisällä ja saisiko sinne jonkun peltilaatikon tehtyä sisälle. Ja jos tästä saisi jonkun lämpärin tehtyä. Voin pistää jonkunlaista kuvaa tai tämmöstä videota, että mitä sille on tehty, jos vaan jollakin kiinnostaa nähdä. Semmosta. Tämmösiä minä tykkään värkkäillä justiis. Ei siinä. Hauskaa pakkaspäivää. Moro!